Tälle miehelle mä oon velkaa sen, että musta tuli säveltäjä. Hän nimittäin loi ensimmäiselle PlayStationille suunnatun musiikinteko-ohjelman ja sen useita jatko-osia. Mutta koska nauhoitushetkellä käytettävissäni on enää nämä 2, ajattelin tehdä näistä videosarja, jonka ensimmäinen osa luonnollisesti alkaa musiikinteko-ohjelmien sarjan ensimmäisestä osasta. Näillä 2 FMV-videolla alkaa sekä Music että seuraavassa videossa käsiteltävä Music 2000. Sikäli kuin muistan, niin tieto tästä ekasta ohjelmasta kantautui mun veljen yhdeltä kaverilta, jolla sattui olemaan tämä ensin. Sama tyyppi inspiroi meidät myöhemmin hommaamaan Wipeout 3, mutta siitä sitten jossain toisessa videossa. Aikanaan mä ja mun veli koettiin, ettei näistä Pleikkari 1 musaohjelmista oikein ole mihinkään, sillä PS1-pelissä voi olla vain niin paljon sampleja eri soittimille. Siinä missä Reasonissa on samalle instrumentille tehty useampia sampleja eri äänialojen kattamiseksi, niin näissä PS1-peleissä ei tietenkään ole sellaista luksusta. Siksi näillä ohjelmilla tehty ei-elektroninen musiikki kuulostaa parhaimmillaankin Super Nintendolle tehdyltä. Niin, ja siitä huolimatta mitä mä ihan alussa sanoin, niin vitut musta mitään säveltäjää tuli. Suomen valtio kun epäonnistui yrittäessään kuntouttaa ja koulia minusta normeihin taipuvaa nälkäpalkalla työskentelevää taiteilijaa, joten tässä sitä nyt ollaan loppuiän syrjäytymiskierteessä esittelemässä vuosien takaista ohjelmaa, joka aikanaan sai minutkin ajattelemaan, että vielä minustakin voisi tulla joku toinen Sibelius tai Pekka Pohjola. Sikäli kun mä muistan, niin mun ihka ensimmäinen tällä tekemä biisi oli koostettu ohjelman valmiista riffeistä suunnilleen tällä lailla. Jep, siinäpä vasta luovaa puuhastelua. Kesti hetken ennen kuin mä ymmärsin, että tässä voi myös luoda omia riffejä ohjelman sample-kirjastosta. Musiikkivideoitakin pystyy tekemään, mikä itsessään oli outo obsessio näissä pleikkareille tehdyissä musaohjelmissa. Koska tätä peliä ja sen jatko-osia ei tietääkseni ole missään Sonyn digitaalikaupassa, niin tietenkin olisi kiintoisaa tietää, mistä Tim Wright, eli se tyyppi tässä kuvassa, sai idean tällaisten pelien luomiseen. Tätä tyyppiä googlattaessa tärkeä hakusana on Cold Storage, joka on kyseisen miehen alias. Tim Wright-nimisiä miehiä kun löytyy Wikipediasta useampi, minkä vuoksi sekoittumisen vaara on suuri, jos ei tiedä mistä etsiä. Kyseessä on siis walesilainen pelimusiikkisäveltäjä, joka on ollut tekemässä musiikkia muun muassa ensimmäiseen Lemmings-peliin ja niin ikään myös Wipeout-sarjan ekaan peliin. Vuonna 1997 Tim Wright jätti Sonyn luodakseen Gesture Interactive-nimisen pelitalon, jonka logoanimaation me näimmekin alussa. Jo tässä vaiheessa hänen tavoitteenaan oli nimenomaisesti luoda Musasoftan kuluttajille suunnattuihin pelikonsoleihin, mikä sitten toteutui tämän videon aiheena olevan ohjelman muodossa. Ennen Gesture Interactivesta poistumistaan Tim ehti tämän jälkeen luoda Pleikkari 1 Music 2000 sekä MTV Music Generator 2 että Music 3000 PS2. Näistä jälkimmäisiäkin minä pääsin käyttelemään varhaisteininä, mutta koska PS2 oli ikävä tapa lakata lukemasta pelilevyjä ilman mainittavaa syytä, niin vuosien myötä nämä hävisivät multa kokonaan. Jonnekin. Valitettavasti näihin ohjelmiinkin liittyy sellaista mannerten välistä nimisekoilua. Nimittäin semmosessa muodossa, että Jenkeissä tätä ekaa Music-ohjelmaa ei nähty ollenkaan. Ja sitten vastaavasti Music 2000 oli siellä sitten MTV Music Generator ilman kakkosta siis. Ja sitten taas tämän seuraaja PS2 oli molemmissa mantereissa saman niminen, kunnes taas Music 3000 kohdalla käytettiin Jenkeissä sellaista nimeä kuin Funkmaster Flex Digital Hits Factory. Vielä lisämainintana sanottakoon, että Music 3000 jälkeen Codemasters julkaisi vielä MTV Music Generator 3 yhtä lailla PS2 ja Amerikassa ainoastaan vain vähän pidemmällä nimellä. Voi kuitenkin olettaa, että vaikka mä olisin kuullut tästä aikanaan, niin en välttämättä enää olisi ollut kiinnostunut, sillä samoihin aikoihin aloin saada näppituntumaa Reasoniin, mikä pakostakin on ollut mulle oikeanlaisempi polku kuin nämä pleikkarien musaohjelmat. No kuitenkin, mun on pakko sanoa, että edes aloittavalle säveltäjälle nämä pleikkarien musaohjelmat eivät ole mitään parhaita mahdollisia. Eikä tämä suinkaan johdu siitä, etteikö ohjelmilla voisi saada jotain kivaakin aikaan, vaan tallennustilan puutteesta ja toisaalta kalleudesta. Ainakin minun tyylisen säveltäjän tapauksessa olisi hyvä, jos yhdestä biisistä voisi halutessaan pitää useampaakin aihiota. Mutta arvatkaas paljonko yhteen pleikkarin muistikorttiin pystyy maksimissaan tallentamaan. 15! Vaikka mulla olisi ollut ties minkälaisia ideoita syntymässä silloin Ysärin lopussa ja vuosituhannen vaihteessa, niin todella usein omia biisejä joutui poistamaan uusien tieltä.
Tilannetta ei helpottanut sekään, että monissa telkkareissa ei tuohon aikaan ollut kunnollista ääniulostuloa, johon olisi voinut liittää vaikka kasettinauhurin. Mähän olisin jo lapsena voinut toimia silläkin tavalla, että kun äiti oli kenties jo ennen mun syntymää ostanut tämmösen kasarimankkasysteemin minkeliä, niin mä olisin tämän näihin AUX-sisääntuloihin voinut laittaa nämä pleikkarin RCA-piuhat tällä tavoin. Ja sitten vaan jättänyt siihen skarttiliittimeen tämän videopiuhan ja nauhoittaa äänen kasettiin suoraan näistä. Siinä vaiheessa, kun mä olin varhaisteininä jo hoksannut tämmösen, niin oikeastaan jo siinä vaiheessa se kasetit konseptina alkoi olla menneen talven lumia. Ja ennen kuin sitten meiltä hajosi se mini-hifi-systeemi, jollaisesta mä oon puhunut mun aikaisemmassa videossa, niin niiden tämmöstä AUX-liitäntää mä sitten pitkään käytin pleikkaripelien äänilähteenä, että olisi siellä äidin 2 vuotta sitten jättämässä maalaiskodissa tosi kotiteatterimainen tunnelma. Halpojen telkkarien kuulokeliitäntä saattoi olla sellainen, että niistä sai ulos pelkkää monoa runsaalla kohinalla ja siten, että kumpikin kuulokkeiden stereokanava oli toisistaan vastakkaisessa vaiheessa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että jos tällaisen äänen koittaa muuttaa stereosta monoksi, ei äänitteestä enää kuule mitään. Älä siis ihmettele, jos seuraava näyte joko kuuluu oudosti tai ei lainkaan laitteistollasi. Nykyään tilanne on tietysti toinen, kun mä voin pelikaapparien ja muiden avulla tallentaa RCA-piuhoista lähtevää ääntä mahdollisimman puhtaana. Mikään ei siis periaatteessa estä sitä, että voisin jälleen tehdä biisejä myös näillä vanhoilla ohjelmilla. Siltikään se ei olisi millään lailla optimaalista, ainakaan säännöllisessä käytössä, ajatellen, että PS1 ja 2 muistikortit ovat nykyään museotavaraa, eikä uusia välttämättä saa kuin jonkinlaisina feikkituotteina tai pilviin hinnoiteltuina aitoina kappaleina. No, jos kaikki nämä tekijät poistetaan laskuista ja mietitään, mitä mä tosiasiallisesti pystyisin tällä ohjelmalla nykyisin tekemään, niin vastaus lienee selvä. Minähän tein jo kesällä tällaisen demobiisin, mikä jo enemmän muistuttaa ihan melodiallisen musiikkikappaleen alkua kuin minun lapsena tekemä valmis riffeistä tehty kooste. Tietyssä mielessä näillä vanhoilla peleillä on jopa helpompaa aloittaa musiikin teko kuin Reasonilla, juurikin siksi, että vaihtoehtoja on niin paljon vähemmän. Toisaalta taas kompleksisten sointujen tekeminen on työlästä, sillä yhdessä riffissä ei voi olla kuin yksi sävel samanaikaisesti. Myös miksaaminen on oma haasteensa, sillä ohjelmassa ei ole kuin volyymisäädöt yksittäisille nuoteille tai riffeille. Paljon helpottaisi, jos yksittäisen niin sanotun kanavan volyymin voisi säätää tietynlaiseksi. Kompleksisuuttakaan ei silti voi olla liikaa, sillä ohjelmassa on paikat vain 16 samanaikaiselle riffille. Kumma kyllä kaikuefektin voi säätää tietynlaiseksi, mutta sama säätö sitten koskee kaikkia nuotteja, joissa on kaiku päällä. Se lieneekin tässä ainut erikoisuus, että kaiun voi asettaa yksittäisille nuoteille toisin kuin Reasonissa. Voiko valmiista biiseistä sitten tehdä MIDI-tiedostoja muita ohjelmia varten? Ikävä kyllä ei. Tietysti olisi hedelmällistä, että eri ohjelmistojen vahvuuksia ja heikkouksia voisi hyödyntää samassa biisissä, mutta ainakaan minun tietääkseni Pleikkari 1 ei voinut liittää tietokoneeseen sellaisella tavalla, että MIDI-tiedostoja olisi voinut vaihtaa 2 välillä. Kuten ohjelman ulkoasukin vihjaa, tätä ja sen jatko-osia voi ihan hyvällä syyllä pitää leluina. Ohjelmasta inspiraation saaneen pitääkin sitten olla valmis päivittämään kalustoaan tai muutoin urakehitys tyssää lyhyeen, ellei sitten ole valmis liittymään johonkin peruskoulun bändiin, jossa lauletaan epävireisemmin kuin mölyapinat, riidellään syistä, joista kukaan ei kertonut, ja soitetaan paskemmin kuin puliukoista koottu orkesteri 10 viinapullollisen jälkeen. Jos kuitenkaan mitkään näistä tekijöistä eivät häiritse ja muistikortissa on tilaa, niin omalla riskillä sitten. On kuitenkin muistettava eräs lainalaisuus, joka tuntuu pätevän kaikkiin retrotuotteisiin. Teitpä mitä tahansa säilyttääksesi sen tuleville sukupolville, toimit oikeuden omistajien mielestä aina väärin. Nintendolla on laillisesti täysi oikeus periä ylihintaa päivittämättömästä Super Mario 64 kopiosta, sulkien silmänsä fanien tekemiltä remasteroinneilta, joiden tarjoama pelikokemus voisi olla parempikin. Siitä en tiedä, mitä Tim Wright itse sanoisi vanhan luomuksensa ylläpidosta, mutta minusta hän ainakin on luonut jotain säilyttämisen arvoista. Ei sillä, että hänen luomuksensa koskaan antaisi turpaan sille kusipäiselle maailmalle, joka päätti kieltää minulta ihmisarvoisen elämän ja unelmat, mutta uskoisin ohjelmalla olevan muita, joista tuli menestyviä musiikin alan ihmisiä sen ansiosta.